vaihdon. Antti Suomela, Pistepörssin nelonen, hakee boostista keskustasta ja Mäenpään tontti on tässä ja nyt siirtyy 1-0 johtoon. Mikko Mäenpää tulee oikeaan aikaan oikeaan paikkaan, pääsee keskisektorista lataamaan. 3:52 on kamppailua käyty Immoksella, kun Mikko Mäenpää lataa tämän kauden kolmannen maalinsa. Oste. Nyt ei lähde laukaus, minne Kälejyp lähtee kahdella kahta vastaan. Osten joutuu pakin paikalle peruuttelemaan ja jää jälkeen. Nättinen kurvaa maalit eteen ja peli on 2-0. Jyp viimeistelee pelin alkuun todella tehokkaasti vastahyökkäyksen päätteeksi. Joonas Nättinen pistää pelivälineen Engrenin ohi. 11 peliminuutti käynnissä. IFK ottaa samassa ajassa aikalisä. Nykopin aloitusvoiton jälkeen Salmi. Yhtään ei ole IFK:lla tilaa eikä aikaa omalla alueella. Suomella yrittää tyylittää, tyylittelee jo 3-0 lukemat taululle. Ei auttanut edes IFK:n aikalisä tuo 2-0 maalin jälkeen, vaan heti perään jälleen kaivellaan pelivälinettä Antti Engrenin selän takaa. 53 sekuntia, 2-0 ja 3-0 maalien välillä. Tuppurainen, Immonen, Nättinen, kolmikko tulee IFK-alueelle. Mutta Immosen siirtoon IFK pääsee väliin. Tyrväinen kääntää Carson rystypuolelta ja siinä on kavennusmaali. Etukulmasta helpon näköisesti Carson pääsee tämän maalin tekemään. Se on ruotsalaispelurille vasta kolmas maali IFK-paidassa, mutta tuleepa tärkeään paikkaan. Juhani Tyrväinen tämän maalin alustaa. IFK:n vastahyökkäys puree ja nyt ei mene minuuttiakaan Jypin kolmannesta maalista. Suomella voittaa aloituksen Kalteva. Louhimaara kääntää ja siinä Michel Wiklik avaa tämän kauden maalitilinsä SM-liigassa. Jo 13 ottelun ja tätä hetkeä jyväskyläläiskannattajat ovat odottaneet jo pidemmän aikaa. 36 sekuntia pelattuna kakkoserää, kun Wiklik sivaltaa tilanteeksi 4-1. Kytönen, Wiklik. Kalteva odottaa toisella puolella ja siitä Louhivaaran jaloista kiekko maaliin. Ja lukemat ovat jo 5-1 Jyväskylässä. Nähdäkseni Louhivaaran muistimen kärjestä ottaa kimmokeen tämä Mikko Kaltevan laukaus. Niklas Bäckström, joka aloitti tämän kauden IFK:n maalin suulla. Oman maalin takaa. Sopanen. Sopanen petaa itselleen tekopaikan ja jää nuoliaisella, pystyy ohittamaan Jussi Olkinuoran. Ja IFK tulee kolmen maalin päähän. Vähän vaarattoman näköinen tilanne, mutta siitä. Haataja. Tempo. Pääsee Jyp kankkaisemaan. Kolemainen yrittää tyhjin ja sinne menee. Kyllä vain tolpan juureen. Janne Kolemainen ja siinä on viimeinen sinetti tänne ottelulle. Lukemat 6-2. Janne Kolemaisen kauden toinen osuma. Ja se on viimeinen nippi IFK:n kannalta. 20 sekuntia erää jäljellä. Ulander. Jättövaran Kallero. Mä käyn vielä ajamassa taklauksen. Turell. Lähtee polkemaan omia kohtia ja katselee siinä pelikelloon ja tämä riittää tältä päivältä. Perjantailta päättyy Jypin ja IFK:n välillä yli 4000 katsojan edessä Jyväskylässä loppulukemiin 6-2 ja Jypä voittaa jo kolmannen kerran tällä kaudella IFK:n.